Ja oikein hyvää päivää jälleen kerran kaikille. Se olisi Ville jälleen kerran taas täällä. No ei oo tullut vähän aikaa videota. Niin yritin mä tänään tehdä jo videota, mutta se ei onnistunut. Se tosiaan mä latasin tänään tällaisen sovelluksen, en muista mikä oli nimi, mutta joka tapauksessa. Harkin oli liian lähellä zoomaus. Nyt voidaan jatkaa. Ja tää pitää olla ymmärtääkseni 5 minuutin pätkissä nyt, että tää aikataulu jostain syystä en ymmärrä miksi, mutta tänään tulee nyt sen verran lyhyttä videolta sitten. Mut joo, tarkoituksena olisi nyt vähän tutkia tätä paikkaa. Okei. Selvä. Joo, tosiaan ei tullut viikonloppuun videota johtuen siitä, koska mä olin mökillä. Kyllä. Mut joo. Niin. Olin mökillä ihan vain itseni rentoutettavana. Mä tiedän, onko se sana itseni rentoututtamana. Kai se on. Mut joka tapauksessa mukavasti meni aika, kalastelin. Sellaista mukavaa mökkielämää. Missä se on? En oo varma kuulitteko te, mutta täällä on jossain zombi. Ja spider. En tykkää. En yhtään. Mennään joskus myöhemmin tonne. Mut joo. Älä vaan sano, että tää on se paikka, missä niinku oottakas hetki. Ja ennen kuin mä kuulin sen slimen. En tykkää yhtään. Kuisa! Mä oon ihan sairaan säikkö. Näissä. Mut joo. Nyt taitaa mennä ylös. Mene nyt. Mut joo. Tuli selväksi, että mä oon sairaan säikky. Oikeesti sai jonkun sydänkohtauksen. Mut joo. Mä lopetan tän videon ja teen heti saman tien uutta, koska tää ei anna tehdä alle 15 minuutin, alle 5 minuutin videota. Se olisi moikka!